Jos katsoisi paljaalla silmällä kirkkaan yötaivaan läpi, mitä planeettoja näkisi? Periaatteessa, jos olosuhteet olisivat otolliset ja näkö olisi erittäin tarkka, voisi nähdä ne kaikki. Ajoittain. Kaikki paitsi Neptunuksen. Se on jäätisten jättiläisten pienin ja samalla kaukaisin. On lähes ihme, että löysimme sen lainkaan. Ja se on todella ihmeellinen paikka. Valtavia myrskyjä, jotka nousevat ja laantuvat, lähes yliääniset tuulet, jäiset renkaat ja arvoitukselliset kuut, jotka viittaavat väkivaltaiseen menneisyyteen. Kaikista planeetoista Neptunus on se, josta tiedämme vähiten. Mutta mitä tarkalleen ottaen tiedämme siitä? Tänään sukellamme kaikkeen, mitä Neptunuksesta on tiedettävää. Aloitetaan aivan alusta. Siitä, miten Neptunus ylipäätään löydettiin. Toisin kuin kaikki muut aurinkokuntamme planeetat, Neptunusta ei löydetty yksinkertaisesti kaukoputkella tarkkailemalla. Sen tarina on paljon kiehtovampi. Neptunus on ainoa planeetta, joka löydettiin matemaattisen ennustuksen avulla. Se tapahtui vuonna 1846 ranskalaisen tähtitieteilijän ja matemaatikon Urbain Le Verrierin ansiosta. Le Verrier oli tutkinut silloisten 7 planeetan liikkeitä, kun hän huomasi jotain outoa Uranuksessa. Se ei liikkunut Newtonin gravitaatioteorian ennustamalla tavalla. Le Verrier päätteli, että ainoa selitys tälle oli Uranuksen radan takana piileskelevä planeetta, joka häiritsi sen liikettä. Hän teki laskelmansa ja julisti, että 8. planeetan täytyi sijaita tietyssä kohdassa yötaivasta. Uskomattominta oli, että Le Verrierin ystävä Johann Gottfried Galle suuntasi kaukoputken ennustettuun paikkaan ja löysi Neptunuksen 1 tunnin kuluessa. Se oli lähes täsmälleen siellä, missä Le Verrier oli ennustanut sen olevan. Neptunuksen suurin kuu Triton löydettiin muutamia päiviä myöhemmin. Siitä lähtien Neptunus on pysynyt mysteerinä. Se kiertää aurinkokuntamme äärimmäistä reunaa. Tietyissä vuotensa vaiheissa se on jopa Plutoa kauempana auringosta, ja sen takaa löytyy vain jäisiä kiviä. Aurinko näyttää Neptunuksen taivaalla vain 30% koostaan, ja Neptunus saa auringonvaloa vain noin 1/1000 siitä, mitä maa saa. Tämä hämärä valaistus ja valtava etäisyys tekevät maanpäällisillä kaukoputkilla tutkimisen erittäin vaikeaksi. Neptunus on 8. ja kaukaisin planeetta auringosta. Se kiertää noin 30 astronomisen yksikön etäisyydellä, eli noin 4,5 miljardin kilometrin päässä. 30 kertaa kauempana auringosta kuin me. On helppo ymmärtää, miksi nykyteknologialla toimivalta avaruusluotaimelta kestäisi 13 vuotta saavuttaa Neptunus. Tämän pitkän radan vuoksi Neptunuksella kestää peräti 165 vuotta kiertää aurinko kerran. Se tarkoittaa, että löytymisensä jälkeen olemme nähneet vain 1 Neptunuksen vuoden. Kaiken kaikkiaan tämä jäinen naapurimme on todella haastava tutkimuskohde. Sitä on vaikea havaita, eikä sinne matkustaminen avaruusaluksella ole yhtään helpompaa. Itse asiassa vain 1 avaruusalus on koskaan vierailut Neptunuksella. Ja sekin pystyy tekemään sen vain hyödyntämällä harvinaista planeettojen linjautumista, joka toistuu vain kerran 175 vuodessa. Tuo alus oli Voyager 2 vasta vuonna 1989, kun Voyager 2 saapui Neptunuksen luo, saatiin valtava määrä uutta tietoa tästä mystisestä planeetasta. Tammikuun 25. päivänä 1986 Voyager 2 jätti Uranuksen taakseen ja otti upean jäähyväiskuvan 1 000 000 kilometrin etäisyydeltä suunnatessaan kohti viimeistä kohdettaan. Neptunusta, suuren aurinkokuntakierroksen päätepistettä. 3 vuoden matkan jälkeen 54 000 kilometrin tuntivauhdilla Neptune vihdoin ilmestyi näkyviin. Nämä ovat ensimmäiset lähikuvat, jotka koskaan saimme tästä jättimäisestä sinisestä planeetasta. Voyager 2 lensi vain 5000 kilometrin korkeudella Neptunuksen pohjoisnavan yläpuolella, lähempänä kuin mikään muu ohilento koskaan. Yhtäkkiä näimme, miltä planeetta todella näyttää. Vahvistimme sen renkaat ja löysimme joukon täysin tuntemattomia kuita. Neptunuksen etäisyys auringosta tekee siitä äärimmäisen kylmän maailman. Ilmakehän keskilämpötila on jäätävät -201 astetta Celsius. Planeetan akselin kallistuma on 28 astetta, mikä muistuttaa hämmästyttävästi Maata ja Marsia, joilla se on 23 ja 25 astetta. Tämä tarkoittaa, että Neptunuksella on vuodenajat aivan kuten meillä, mutta jokainen vuodenaika kestää peräti 40 maapallon vuotta. Juuri nyt eteläinen pallonpuolisko elää kevät. Se saa enemmän auringonvaloa ja näyttää kirkkaammalta. Tämä kirkastuminen on yllättävän selvästi havaittavissa, vaikka aurinko on Neptunuksesta käsin 900 kertaa himmeämpi kuin maasta, mutta pienikin vaikutus on silti vaikutus. Lisääntynyt auringonvalo lämmittää eteläistä pallonpuoliskoa noin 10 astetta enemmän kuin muuta planeettaa. Tämä vapauttaa jäätynyttä metaania stratosfääriin, mikä aiheuttaa sen silmiinpistävän kirkastumisen. Muualla planeetalla metaani pysyy jäässä syvemmällä troposfäärissä. Vedyn havaittiin olevan yleisin alkuaine Neptunuksen ilmakehässä. Se muodostaa peräti 80% siitä.
Mutta juuri metaanin suuri pitoisuus, 19%, antaa planeetalle sen upean sinisen värin. Voyager 2 mittasi Neptunuksella häkellyttäviä tuulennopeuksia. Päivän tasaajan tuulet puhalsivat jopa 2160 kilometriä tunnissa. Lähes äänennopeus. Ja mikä kiehtovinta? Suurin osa tuulista puhaltaa vastakkaiseen suuntaan planeetan pyörimiseen nähden. Nämä järisyttävät nopeudet olivat jälleen yksi shokki, joka paljasti, kuinka raivokkaita ja arvaamattomia Neptunuksen sääjärjestelmät todella ovat. Tämä planeetta on jättiläismäisten myrskyjen kotipaikka. Kun Voyager 2 ohitti sen vuonna 1989, se havaitsi suuren tumman täplän. Maankokoisen myrskyn, joka pyöri vastapäivään aivan kuten Jupiterin suuri punainen täplä. Sen tuulet ylsivät 2400 kilometriin tunnissa. Voimakkaimmat koskaan mitatut koko aurinkokunnassa. NASA-2.N-analyytikko Ken Bollinger kuvaili löytöjä vuonna 1989 sanoen: "Joka päivä näet jotain täysin uutta. Kukaan ei ole koskaan nähnyt sitä ennen. Se on uskomaton tunne. Neptunuksella tapahtuu muutoksia jatkuvasti, ja ne tapahtuvat hämmästyttävän nopeasti." Voyager havaitsi myös pienemmän myrskyn, pienen tumman täplän, isomman sisarensa eteläpuolella. Voyager KAKSI-2.N lähestyessä tämä pienempi myrsky muutti väriään tummasta vaaleaksi. Vaikka tietomme Neptunuksen sääjärjestelmistä on edelleen rajallista, tämä planeetta on osoittautunut yhdeksi aurinkokuntamme villimmistä ja arvoituksellisimmista maailmoista. Kaikki tämä olisi paljon suppeampaa ilman Hubblen säännöllisiä havaintoja. Hubble-teleskoopin laukaisun jälkeen tähtitieteilijät halusivat nähdä, mitä näille myrskyille tapahtuu. Ovatko ne pysyviä ilmiöitä, kuten Jupiterin suuri punainen täplä? Kun Hubble suunnattiin Neptunukseen vuonna 1999, myrskyt olivat kadonneet täysin. Sen jälkeen uusia myrskyjä on syntynyt ja hävinnyt jatkuvasti. Viimeisin havaittiin vuonna 2015. Se kesti muutaman vuoden, mutta sekin on nyt häviämässä. Vaikka dataa ei ole tarpeeksi pyörämyrskyjen synnyn selittämiseen, Neptunus saattaa muistuttaa Jupiteria, jolla on selkeitä vyöhykkeitä ilmakehässä. Vaikka ne eivät olisi yhtä selkeitä tai lukuisia kuin Jupiterilla, Neptunuksen vyöhykkeet liikkuisivat eri nopeuksilla. Tämä voisi synnyttää pyörteitä vyöhykkeiden kohtaamispaikoissa. Kun myrsky on syntynyt, se voi ajelehtiä ympäri planeettaa vyöhykkeiden välillä. Mutta heti kun se etääntyy energianlähteestään, se alkaa hitaasti heikentyä. Mielenkiintoista on, että Hubble on ainoa ohjelma, joka pystyy seuraamaan näitä säämuutoksia, sillä useimmilla aallonpituuksilla ne ovat lähes mahdottomia havaita. Hubble pystyy kuitenkin tutkimaan Neptunusta ja Uranusta ultraviolettivalossa, mikä tekee nämä havainnot mahdollisiksi. Mutta miksi Uranus, joka on koostumukseltaan ja kooltaan hyvin samankaltainen kuin Neptunus, ei omaa yhtä myrskyisää ilmakehää? Tuulet Uranuksella ovat kyllä nopeita nekin, mutta se ei pärjää Neptunukselle, jonka tuulennopeudet yltävät jopa 900 kilometriin tunnissa. Voiko kaikki tämä johtua pelkästään auringon vaikutuksesta ja vuodenajoista? Jokin muu tekijä täytyy olla selittämässä näitä äärimmäisiä sääilmiöitä. Vastaus saattaa piillä syvälle Neptunuksen pinnan alla. Neptunus on kauimpana auringosta, joten voisi luulla sen olevan myös kylmin planeetta. Mutta todellisuudessa kylmin planeetta aurinkokunnassamme on Uranus. Neptunus säteilee lämpöä sisältään, kun taas Uranus ei juuri lainkaan. Tämä saattaa johtua siitä, että miljardeja vuosia sitten maapallon kokoinen taivaankappale törmäsi Uranukseen ja riisti siltä kaiken alkuperäisen lämpöenergian. Tähtitieteilijät arvelevat nyt, että Neptunuksen aktiivisempi sää johtuu osittain tästä korkeammasta sisäisestä lämmöstä. Mistä Neptunus sitten oikeastaan koostuu? Sen sisäinen rakenne ja ilmakehä muistuttavat paljon Uranusta. Ytimen ympärillä on nestemäinen vaippa, joka koostuu veden, ammoniakin ja metaanin jäistä. Ytimen ja vaipan rajapinnassa paine on niin valtava, että metaani voi hajota ja timantteja muodostua. Kyse ei todennäköisesti ole timanteista sellaisina kuin me ne tunnemme, vaan pikemminkin nestemäisestä hiilimerestä, jossa kelluu kiinteitä timanttivuoria ja timantteja sataa vaipan läpi kuin rakeet. Tämä on toistaiseksi vain teoria, sillä teknologia on vasta hiljattain alkanut pystyä jäljittelemään tällaisia paineita. Neptunuksen ytimen ympärillä paineen arvioidaan olevan 7 miljoonaa baaria eli 700 gigapaskalia. Noin 7 miljoonaa kertaa enemmän kuin maapallon ilmanpaine merenpinnalla. Kahdella jättiläisplaneetalla on myös samankaltaiset magnetosfäärit. Neptunuksen magneettikenttä on kallistunut 47 astetta suhteessa sen pyörähdysakseliin. Kun Voyager 2 löysi saman ilmiön Uranukselta, ensimmäinen teoria liitti sen Uranuksen poikkeukselliseen akselin kaltevuuteen. Mutta kun sama havaittiin Neptunukselta, jonka akselin kaltevuus on tavallisempi, teoriat muuttuivat. Nykyinen käsitys on, että magneettikenttä ei synny ytimessä, vaan sähköä johtavassa nestemäisessä vaipassa. Tai sitten vaippa taivuttaa ytimen magneettikentän,
mikä aiheuttaa sen erikoisen kallistuman suhteessa planeetan pyörimisakseliin. Yhdelläkään aurinkokuntamme planeetalla magneettikenttä ei ole täysin kohdistunut pyörimisakseliin. Jopa maan magneettinen pohjoisnapa sijaitsee eri paikassa kuin todellinen pohjoisnapa, mutta vain Uranuksella ja Neptunuksella magnetosfääri on näin voimakkaasti kallistunut. Myös Neptunuksella esiintyy revontulia, mutta ne ovat hyvin erilaisia kuin ehkä odottaisit. Ne ovat äärimmäisen heikkoja, sillä aurinko ei ionisoi hiukkasia yhtä tehokkaasti näin kaukana. Lisäksi magnetosfäärin suunnan vuoksi ne ovat pääasiassa niin sanottuja SAR-kaarevontulia. Maapallollakin esiintyy tällaisia, mutta ne ovat täysin näkymättömiä paljaalle silmälle. Tarvitset tieteellisiä laitteita havaitaksesi ne. Ne voivat levittäytyä koko taivaan yli sinun tietämättäsi. Neptunuksen SAR-kaarevontulet poikkeavat myös sijainniltaan. Ne eivät esiinny napaseuduilla, vaan planeetan keskileveysasteilla. Vaikka ne ovat heikkoja, James Webb-avaruusteleskooppi onnistui hiljattain kuvaamaan ne lähi-infrapunakameroillaan. Maaliskuussa 2025 Webb julkaisi häikäisevät kuvat Neptunuksen keskileveysasteiden revontulista, jotka hehkuvat planeetan yllä. Samaan aikaan Webb havaitsi jotain mullistavaa. Neptunuksen yläilmakehän lämpötila oli romahtanut dramaattisesti. Se oli laskenut satoja asteita Voyagerin vuoden 1989 mittauksista, lähes puolittuen muutamassa vuosikymmenessä. Mitä tämä tarkoittaa Neptunuksen myrskyisten sisäprosessien kannalta, on vielä selvittämättä. Koska revontulet ovat vaikeammin havaittavissa kylmemmissä lämpötiloissa, tämä saattaa selittää, miksi Neptunuksen revontulet ovat pysyneet niin hankalasti tavoitettavina. Siirretään katse hieman kauemmaksi. Neptunuksen rengasjärjestelmään. Vielä vuoteen 1986 asti tiedemiehet vain arvelivat planeetalla olevan renkaita, mutta varmuutta ei ollut. Kuten kaikilla muilla kaasujättiläisillä, myös Neptunuksella on rengasjärjestelmä. Tosin erittäin himmeä, sillä se on harva ja poikkeuksellisen tumma. Kun nämä renkaat sijaitsevat avaruuden mustaa taustaa vasten näin kaukana auringosta, niiden havaitseminen on lähes mahdotonta. Voyager 2 löysi rengasjärjestelmästä jotain kiehtovaa. Useita epätäydellisiä rengasrakenteita eli rengaskaaria. Nämä kaaret herättivät välittömästi kysymyksiä. Miten ne ovat syntyneet ja miksi ne pysyvät koossa, vaikka koostuvat lähinnä epätäydellisistä pölyisistä renkaista? Neptunuksella on yhteensä 5 tunnettua rengasta ja ne kaikki on nimetty planeetan löytämiseen ja tutkimukseen osallistuneiden henkilöiden mukaan. Sisin on Galle-rengas. Erittäin himmeä, mutta leveä, kokonaista 2000 kilometriä. Seuraavana tulee ensimmäinen kirkkaampi rengas, Le Verrier, joka on vain 113 kilometriä leveä. Sen jälkeen tulee Lasso-rengas, laaja ja hyvin himmeä vyö, joka ulottuu 4000 kilometrin leveydelle. Tämän renkaan reunalla sijaitsee Arago-rengas, hieman Lassoa kirkkaampi ja alle 100 kilometriä leveä. Viimeisenä ja eniten tutkittuna on uloin Adams-rengas. Se on vain 35 kilometriä leveä, mutta yksi kirkkaimmista renkaista. Se on erityisen kiinnostava, sillä se on hieman kallistunut ja sisältää kirkkaita kaaria. Nämä kaaret ovat pysyneet hämmästyttävän vakaina siitä lähtien, kun ne löydettiin vuonna 1980, vaikka planeettojen renkaat ovat yleensä tasaisesti jakautuneita. Jokin saa aineen kasautumaan ja tiivistymään renkaan sisällä, mutta tämän mysteerisen ilmiön syy on yhä täysin tuntematon. Neptunuksen kuiden tarkastelu on välttämätön osa tätä matkaa. Neptunuksella on 14 tunnettua kuuta, jotka on nimetty kreikkalaisen mytologian vesijumalien mukaan. 7 näistä kuista on säännöllisiä kuita, eli ne kiertävät Neptunusta ekliptikan suuntaisesti lähes täysin pyöreillä radoilla, joiden eksentrisyys on hyvin pieni. Näiden sisempien kuiden jälkeen tulevat epäsäännölliset kuut, joista ensimmäinen on Triton. Se on yksi aurinkokuntamme kiehtovimmista kuista. Hämmästyttävine kuvioineen ja palaneenkeltaisine väreineen. Epäsäännöllinen kuu kiertää kaltevalla, eksentrisellä ja usein taannehtivalla radalla. Juuri tämä erottaa Tritonin kaikista muista pallomaisista kuista koko aurinkokunnassa. Triton kiertää Neptunusta myötäpäivään, kun taas Neptunus itse pyörii vastapäivään. Lisäksi Triton kiertää 130 asteen kulmassa planeetan ekliptikkaan nähden, vaikka sen radan eksentrisyys on lähes 0 ja rata on käytännössä täydellinen ympyrä. Kaikki muut suuret kuut aurinkokunnassa ovat säännöllisiä kuita, jotka kiertävät emäplaneettansa pyörimissuunnan mukaisesti. Tämä viittaa vahvasti siihen, että Triton ei syntynyt Neptunuksen rinnalla, vaan se on todellisuudessa vangittu kappale, tarkemmin sanottuna vangittu kääpiöplaneetta. Ei siis ihme, että se on ylivoimaisesti suurin Neptunuksen 14 kuusta, käsittäen peräti 99,5% kaikesta Neptunuksen kiertoradalla olevasta massasta. Mutta kuinka suuri se on suhteessa muihin? Se on toiseksi suurin kuu suhteessa emäplaneetaansa, heti maan ja sen kuun jälkeen. Vaikka Triton on pienempi kuin kuumme,
Se kiertää Neptunusta lähempää kuin Kuu kiertää Maata, joten se näyttää taivaalla suunnilleen yhtä suurelta. Se on 7. suurin kuu koko aurinkokunnassa. Ja mikä hämmästyttävintä, se on Plutoa suurempi. Plutoa pidetään usein Kuiperin vyöhykkeen kuninkaana, suurimpana tuntemamme siellä syntyneenä kappaleena. Mutta entä jos Triton hallitsi tuota aluetta ennen kuin Neptunus vangitsi sen? Voidaankin sanoa, että vaikka Triton on Neptunuksen kuu, se on samalla kaikkein suurin ja massiivisin Kuiperin vyöhykkeen kappale. Lisänäyttöä tästä saatiin, kun New Horizons ohitti Pluton vuonna 2015. Havainnot viittaavat siihen, että Tritonilla ja Plutolla on lähes identtinen koostumus, mikä tukee teoriaa niiden yhteisestä alkuperästä. Tritonin takana on vielä 6 muuta epäsäännöllistä kuuta paljon kauempana. Nekin ovat todennäköisesti vangittuja kappaleita, joilla on poikkeuksellisen eksentriset radat ja kiertoajat, jotka kestävät vuosia. Tritonin painovoima on luultavasti häirinnyt ne näille omituisille radoilleen. Mutta miten Triton alun perin vangittiin? Kappaleiden täytyy menettää vauhtiaan tullakseen vangiksiksi, muuten niillä olisi tarpeeksi liikeenergiaa paeta. Johtavan teorian mukaan Triton oli kerran osa kaksoissysteemiä, ehkä samankaltainen kuin Pluto ja Charon. Kun Neptunus lähestyi Tritonia ja sen kumppania, kohtaamisen painovoima hajotti kaksoissysteemin. Tritonin kumppani singottiin pois, ja Triton menetti riittävästi vauhtia jäädäkseen Neptunuksen kiertoradalle. Triton jakaa monia ominaisuuksia Pluton kanssa. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Molemmilla on pääasiassa typpijäästä koostuva pinta, johon on sekoittunut muita jäitä, kuten vettä ja hiilidioksidia. Tritonin pinta on hämmästyttävän tasainen. Korkeuserot eivät ylitä kilometriä. Voyager 2 havaitsi kuitenkin harjanteita, laaksoja, ylätasankoja ja jäätasankoja. Kaikkein erikoisinta on kraattereiden lähes täydellinen puuttuminen. Tämä kertoo yhdestä asiasta. Pinta on nuori ja uusiutuu jatkuvasti. Kuten Plutolla, myös Tritonilla näkyy punertavia alueita. Niiden uskotaan syntyvän, kun metaani reagoi auringon ultraviolettisäteilyn kanssa muodostaen niin sanottuja tholineja. Orgaanisia yhdisteitä, joiden koostumus muistuttaa tervaa. Orgaaniset yhdisteet eivät suoraan tarkoita elämää, mutta ne ovat juuri niitä perusaineita, joista elämä rakentuu. Tritonin pinnalla elämä olisi mahdotonta. Kylmyys on äärimmäistä ja aurinko liian himmeä, mutta pinnan alla piilee jotain kiehtovaa. Tritonin sisuksissa on kivinen ja metallinen ydin, joka antaa kuulle poikkeuksellisen korkean tiheyden. Tämän vuoksi Tritonilla on enemmän massaa kuin kaikilla aurinkokuntamme pienemmillä kuilla yhteensä. Kivisen ytimen radioaktiivinen hajoaminen saattaa tuottaa riittävästi lämpöä ylläpitämään konvektiota pinnan alla sijaitsevassa vesivaltameressä, aivan kuten Euroopan ja Enceladuksen tapauksessa. Ja juuri kuten nämä kuut, myös Triton on kryovulkaanisesti aktiivinen tänäkin päivänä. Nestemäinen vesi purkautuu vaipasta pinnalle kuin laava maapallolla, uudistaen pinnan jatkuvasti. Tutkijat ovat tunnistaneet nuoria laavatasankoja, laajoja, tasaisia alueita, joita reunustaa selkeä seinämä. Näitä kutsutaan planitioiksi eli jähmettyneiksi laavajärviksiksi. Lisäksi nähdään kalderoita, kryovulkaanien huippujen romahdusrakenteita, joista laavatasangot ovat saaneet alkunsa. Näiden purkausten kuljettama vesi on todennäköisesti tuonut mineraaleja maanalaisista valtameristä pinnalle. Ehkä juuri ne tholiinit ja orgaaniset aineet ovat peräisin sieltä. Jos orgaanisia yhdisteitä löytyy pinnanalaisesta merestä, olosuhteet elämän syntymiselle saattavat olla olemassa. Tritonin pinnalla näkyy myös pitkiä linjoja, jotka ovat todennäköisesti tektonisen toiminnan tai jäätymis-sulamissyklien aiheuttamia siirroksia. Voyager KAKSI N-kuvissa erottuu myös tummia kerrostumia kartion tai suppilon muodossa, jopa 150 kilometrin pituisina. Nämä pienemmät purkaukset eivät kuitenkaan välttämättä ole peräisin vaipasta. Voyager 2 havaitsi 8 kilometrin korkeuteen yltäviä pluumeja, joiden uskotaan syntyvän kuun jäisen kuoren sisällä tapahtuvasta kiinteän kasvihuoneilmiön vaikutuksesta. Kuvittele läpinäkyvä jääkerros Tritonin pinnalla, tummien tholinien päällä. Aurinko läpäisee jään ja lämmittää tummia, hyvin lämpöä absorboivia tholineja, jotka sublimoivat pinnan alla olevan jäätaskun. Paine kasvaa, kunnes jää antaa periksi. Ja syntyy purkaus. Purkaus kuljettaa tummia kerrostumia mukanaan, levittäen ne jälleen pinnan yli. Hyvin samankaltainen ilmiö on havaittu Marsin navoilla, missä hiilidioksidijää ja tummemmat kerrostumat piiloutuvat jääkerroksen alle. Tämä prosessi on mahdollinen vain yhdestä syystä. Tritonilla on ilmakehä, vaikka ei niin tiheä kuin tutkijat alun perin odottivat. Tritonin ilmakehä on äärimmäisen ohut, vain 0,014 millibaaria. Suunnilleen sama kuin maan ilmakehässä 80 kilometrin korkeudessa. Kuten Plutolla, tiheys vaihtelee vuodenaikojen mukaan. Voyager KAKSI N-havaintojen jälkeen Tritonin ilmakehä on tiivistynyt, kun pinnan lämpeneminen on haihduttanut typpialta pinnalta.
Voyager KAKSI-N ohilennon aikaan ilmakehä oli kuitenkin riittävän tiheä ylläpitämään sääilmiöitä jopa 8 kilometrin korkeudessa. Tässä kuvassa voi selvästi nähdä pilviä Tritonin yllä. Ja palatessa kuvaan purkauksista. Voi huomata, että kaikki purkausten jättämät kerrostumat osoittavat samaan suuntaan. Tämä johtuu kuun kyseisen alueen vallitsevasta tuulesta. Kuten Plutolla, Tritonin ilmakehä on utuinen. Tämän uskotaan johtuvan hiilivedyistä, joita auringon ultraviolettisäteily ei ole vielä hajoittanut holineiksi. Orgaanisten yhdisteiden jatkuva kertyminen kryovulkanismin kautta, jäiden haihtuminen ja jäätyminen vuodenaikojen vaihtuessa sekä aktiivinen ja monipuolinen ilmakehä tekevät Tritonista poikkeuksellisen dynaamisen maailman. Kaikki nämä tekijät yhdessä tekevät siitä hämmästyttävän epätavallisen kuun. Se muistuttaa enemmän kääpiöplaneettaa kuin kuuta. Mutta entä muut kuut? Seuraavaksi suurin on Proteus, jonka muoto on epäsäännöllinen. Yleensä tällainen muoto nähdään vain pienemmillä kohteilla, kuten asteroideilla. Mutta 400 kilometriä leveä Proteus on itse asiassa suurempi kuin Saturnuksen pallomainen kuu Mimas. Miksi se ei ole pallomainen? Syynä ovat menneet törmäykset, jotka ovat jättäneet jälkeensä valtavat kraatterit, jotka kuvissa näkyvät. Sisemmät, säännölliset kuut kiertävät renkaiden ympärillä ja osa toimii niin sanottuina paimenkuina. Ulommat, epäsäännölliset kuut ovat todennäköisesti kaikki kaavattuja. Osa epäsäännöllisistä kuista kiertää Neptunusta myötäpäivään ja osa vastapäivään. Neptunuksen uloimmaiset kuut, Samatha ja Neso, ovat kauimpana planeetastaan kaikista tunnetuista kuista. Ne kiertävät Neptunuksen kerran jopa 25 vuodessa. Tämä johtuu Neptunuksen valtavan suuresta Hill-pallosta, alueesta, jolla planeetan vetovoima voittaa auringon vetovoiman. Hill-pallo on niin suuri, koska Neptunus on jo valmiiksi niin kaukana auringosta, jonka vetovoima on siellä paljon heikompi kuin lähempänä olevalla Jupiterilla. Yksi Hubble-avaruusteleskoopin merkittävimmistä löydöistä Neptunuksen kohdalla oli uuden kuun löytäminen vuonna 2013. Se on saanut nimekseen Hippocamp. Hubble on löytänyt lukuisia kuita urallaan, erityisesti Jupiterin ja Saturnuksen ympäriltä. Mutta Hippocampin tekee erityiseksi se, että se saattaa olla sirpale Neptunuksen paljon suuremmasta kuusta, Proteuksesta. Tuo 400 kilometriä leveä kuu näyttää todellakin käyneen läpi myrskyisän historian, sillä siinä on jättimäisiä törmäyskraattereita, joiden halkaisija on 50-100 kilometriä. Yksi näistä törmäyksistä on todennäköisesti lohkonut osia Proteuksesta, jotka ajautuivat kiertämään Neptunusta. Hippocamp on luultavasti suurin näistä sirpaleista. Epäsäännöllinen, noin 35 kilometriä pitkä kappale, joka kiertää suhteellisen lähellä suurempaa Proteusta. Lopuksi on vielä yksi kohde, jolla on erikoinen suhde Neptunukseen. Se ei ole aivan kuu, mutta on silti jotain hyvin merkittävää. Neptunus on vangittu sen gravitaation vaikutuspiiriin. 2020 VN40 on transneptuninen kohde, joka kiertää aurinkoa täsmälleen kerran jokaista 10 Neptunuksen kierrosta kohden. Vertailun vuoksi, sen kiertoaika auringon ympäri on 1650 vuotta, kun taas Neptunus kiertää auringon 165 vuodessa. 2020 VN40 kiertorata on voimakkaasti kallistunut, mutta sen tarkka 10:1 suhde osoittaa, että se on niin kutsutussa orbitaalisessa resonanssissa Neptunuksen kanssa. Vangittuna herkässä gravitaatiotanssissa tämän suuren planeetan kanssa. Tämä löytö paljastaa, kuinka kaukana Neptunuksen vaikutus ulottuu koko aurinkokunnassamme. Neptunus on hämmästyttävä maailma, jolla on keskeinen rooli aurinkokuntamme äärirajojen gravitaatioiden välisessä voimainkoitoksessa. Uranuksen ohella se on planeetta, josta tiedämme kaikkein vähiten. Olemme vierailut siellä vain kerran ja tarkastelleet sitä kaukoputkilla harvakseltaan. Meillä on vielä valtavasti opittavaa sen säästä, sisärakenteesta ja kuista. Valitettavasti yhtään vahvistettua missiota ei ole suunnitteilla tälle siniselle maailmalle, eikä NASAn siintävien taloudellisten vaikeuksien vuoksi sellaisia ole näköpiirissä. Toisaalta Kiina harkitsee Neptunus-luotainta, joka voitaisiin laukaista jo vuonna 2033. Jos hanke toteutuu, kuka tietää, mitä mullistavia löytöjä odottaa. Neptunuksella on vielä niin paljon kerrottavaa. Vaikka sinne pääseminen on äärimmäisen vaikeaa, parhaat asiat elämässä ovat usein juuri niitä, jotka tuntuvat olevan aivan ulottumattomissa. Ja aurinkokunnassamme ei ole yhtään planeettaa, jota olisi vaikeampi tutkia kuin tämä. Viimeinen planeetta, Neptunus.